Noin 7 uutisista, hyvää iltaa. Paavien kuolemat ovat harvinaistuneet viimeisten 2 vuoden aikana. Viimeksi paavikuolemissa nähtiin suurempi piikki juuri vuonna 2005. Maailman terveysjärjestö WHO:n mukaan ei ole kuitenkaan syytä luottaa siihen, että paavikuolemat olisi kokonaan saatu kitketyksi maailmasta. Ateenan naiset harkitsevat jälleen lemmenlakkoa, tällä kertaa Tehyn ja PAMin lakkovaroituksia tukeakseen. Viimeksi Ateenan naiset ajoivat tavoitteitaan yhtä rajuin toimin ennen ajanlaskun alkua. Lakon johtohahmot vakuuttavat, että Ateenan naisilla on resursseja pitäytyä lakossaan niin kauan kuin tarve vaatii. Ans kattoo nyt. Elinkeinoelämän valtuuskunta EVA on huolissaan Helsingin kaupungin päätöksestä kieltää kouluissa uusien oppilaiden kastetilaisuudet. EVA on huolissaan siitä, saavatko oppilaat riittäviä valmiuksia työelämään, elleivät he totu jo kouluvuosina riittävään kiusaamiseen ja nöyryyttämiseen. EVA onkin ehdottanut, että ainakaan sinällään harmittomiin lumipesuihin ei puututa nykyistä tarmokkaammin. Tämä noin 7 uutisista tältä erää, nähdäänpä ensi viikolla noin 7.